asetusta ja sitä ratsastusta. Siihen vähän kosket siihen raipalla siihen takaosalle, sitä ota sit raipan päästä kiinni. Saat ratsastettua sillä vasemmalla pohkeella sen sinne vasemman ohjan tuntumalle. No, siinä. Rauhassa. Rytmiä siinä hommassa. No. Ja sitten yrität istua sinne satulaan ja pysyä mukana siinä. Ja vielä sitten kaiken lisäksi vaikuttaa. Rytmi, vartalo pystyyn. No, rytmi. Istu. Rytmi, vatsalihakset mukana. Että tässä on sillä tavalla täytyy sitä omaa istuntaa saada, että ettei jää vaan vettä puristamaan siitä, että sun täytyy todella päästä ylös vartalon kanssa ja päästä käyttämään sitä omaa vartaloa tähän, kun hevonen, jolla on näin iso liike. No, ei ole kiirettä. No, istu vaan. Rauhassa koitat päästä sinne alas satulaan. No, jatka vaan. No, ja sitten siirrät sen käyntiin siellä lyhyellä sivulla. Istu pystyyn. Koita istua. No. Ja sitten teet suunnan muutoksen. Tuntuuko se aivan jäätävän kokoiselta? Niin, siis se on kyllä oikeastikin, Mari, niin.